Tervetuloa kaikki tänne Kymmi-sarjaan. Mä oon Mikko Tolonen, mä oon tutkija, historian tutkija tai arkehistorian tutkija täältä kollegista. Ja tää on mulle oikein ilo olla täällä, koska mä olin viime vuonna, meillä oli Kymmi-sarja, teemana oli moraalipolitiikka ja talous, ja mä olin siinä vastaava järjestäjä. Kiittäkää paljon Nooraa, mä tiedän, että tähän sisältyy paljon hommaa ja puuhaamista. Ja on hieno juttu. Tänään meillä on aiheena hulluus ja kirjallisuus. Meillä on kaksi erittäin mielenkiintoista puhujaa. Klas Andersson, tämä on psykiatri, kirjailija, jatsmuusikko ja myös tietysti entinen kulttuuriministeri. Ja hän on julkaissut lukuisia runokirjoja, romaaneja, muistelmateoksia, näytelmiä ja elokuvakäsikirjoituksia. Ja formaatti on sellainen, että Klas puhuu ensin puoli tuntia ja sitten heti sen jälkeen meidän toinen puhuja, Petteri Pietikäinen, joka on aatehistorian ja oppihistorian professori Oulun yliopistosta, puhuu puoli tuntia. Ja sen jälkeen annetaan teille mahdollisuus vähän sen kommentoida toistenne sanomisia, jonka jälkeen sitten avataan yleisölle areena ja puoli tuntia käytetään sitten siihen. Ja Petteri on tutkimuksessaan perehtynyt erityisesti psykologian, psykiatrian ja lääketieteen historiaan. Ja hänen tunnetuin teos, ja saako lisätä myös palkittu, on Hulluuden historia viime vuodelta, jossa Pietikäinen selvittää, miten hulluus on eri aikoina koettu, miten sitä on länsimaissa kulttuurissa selitetty ja miten hulluja on kohdeltu ja hoidettu. Mutta Klas Andersson, ystävä. Niin, hyvät ystävät, hulluus ja kirjallisuus, se mielenkiintoinen yhdistelmä. Vähän aika paljon mietin sitä, että olisiko parempi puhua enemmän siitä, miten hulluus ilmenee kirjallisuudessa, miten sitä kuvataan, josta olisi paljon hyviä esimerkkejä, tai pitäisikö enemmän sitten keskittyä niihin kirjailijoihin, jotka ovat tulleet hulluiksi. Niitäkin on aikamoinen liuta. Tai pitäisikö yrittää kirjallisuudessa löytää tämmöisiä esimerkkejä, miten ihmistä tehdään hulluksi. Niitäkin on aika paljon. Mä nyt yritän sitten jollain tavalla kombinoida näitä erilaisia näkemyksiä. No, ehkä pitäisi ensin kysymys, että mikä se hulluus on. Mä olen nyt tässä lähtenyt siitä, että mä en nyt puhu hulluudesta niin kuin arkikielessä puhutaan, jolloin hulluus voi olla ihan mitä vaan. Mä koitan keskittyä hulluuteen tämmöisenä psykiatrisena ja lääketieteellisenä terminä. Muistan, että kun mä olin nuorena lääkärinä 60-luvulla Esperian sairaalassa töissä, niin mä kysyin professori Assar Stenbeckiltä, että voisiko hän lyhyesti määritellä, mikä on psykoosi. Hän sanoi, että se on egon desintegraatio. Ja mä luulin, että hän tietysti oli ivallinen nuorelle lääkärille, mutta aika hyvä määritelmä kuitenkin, siis tilanne, missä nämä egon minän funktiot ovat epäkunnossa, tämä psyykkinen termostaatti ei toimi, vaan ulkoiset ja sisäiset impulssit vääristyvät ja tulkitaan väärällä tavalla. Lisäksi erilaisia harhatuntemuksia, hallusinaatioita, vaikutuselämyksiä,
tunnetta siitä, että minua seurataan tai minuun vaikutetaan säteen tai kaasuin tai jollakin hämäräperäisellä aineella. Kaikki tämmöiset tietysti kuuluu tämmöiseen hulluuteen. Skitsofrenia on se vakavin sairausryhmä, jota tarkoitetaan silloin, kun puhutaan esimerkiksi perinteisestä hulluudesta. Mutta skitsofrenioitakin on niin monenlaisia, monen eri tyyppisiä, että sitäkään ei pidetä enää yhtenä entiteettinä, yhtenä sairautena, vaan se on yhdistelmä hyvin monesta asiasta. Sitten on tietysti paljon psykoottisia tiloja, jotka liittyvät muihin asioihin. Esimerkiksi masennus voi olla niin syvää ja syvälle menevä, että se on tulkittava psykoottiseksi tilaksi. Siitä minulla on muutama esimerkki tässä. Esimerkiksi William Styron kirjoitti omasta masennuksestaan aika koskettavan kirjan. Voi sanoa, että ehkä hän ei ollut koko ajan psykoottinen, mutta hänellä oli kyllä psykoottisia vaiheita. Ranskalainen Blanchot on myös kirjoittanut vaikuttavan kokemuksensa ja niin edelleen, mutta mä palaan näihin, mä pääsen vähän tässä eteenpäin. Paljon puhutaan myöskin siitä, että nerous ja hulluus olisivat jotenkin melkein sisarruksia, että ainakin nukkuisi saman peiton alla. Mutta tästä on aika paljon kirjoitettu ja tutkittu. Mikael Enkel on kirjoittanut Hölderlinistä upean kirjaa, missä hän yrittää yhdistää ja nähdä Hölderlinin psykoottisia oireita hänen teksteissään ja myöskin pohtia sitä hulluuden taustaa ja etiologiaa. Mutta oma kokemukseni kyllä on, että jos työskentelee tavallisessa psykiatrisessa sairaalassa, niin kuin minä olen tehnyt parikymmentä vuotta, kyllä se tämmöinen vakava skitsofreeninen sairaus tai muu tämmöinen pitkäaikainen psykoosi, kyllä se on hyvin kaukana luovuudesta ja neroudesta. Tietysti on poikkeuksia, mutta mun mielestä siinä sitten helposti kyllä idealisoidaan tämä sairaus. Eli myöskin sitä aikaa, kun tuli kaikki nämä uudet terapiat, kun potilaat jatkoivat kirjojen lainaamista, niin sitten tuli biblioterapiaa, ja kun kuuntelivat musiikkia, sitten tuli musiikkiterapiaa ja niin edelleen. Ja kuitenkin oma kokemus on se, että hyvin harvoin ihminen, joka on psykoosissa, varsinkin jos se on pitkäaikainen psykoottinen tila, pystyy sitten enää luomaan, kirjoittamaan tai tekemään sellaista taidetta, joka olisi korkeatasosta. Tästä tietysti on poikkeuksia, niin kuin Lauri Vihta esimerkiksi, tai siitä on kiistelty, mutta hän on kuitenkin sellainen, joka kirjoitti loppuun saakka hyvin, vaikka oli niin sairas. Tästä
Se, että on niin vähän tietoa esimerkiksi, miten masennus, syvä masennus koetaan, niin se tietysti johtuu siitä, että ihminen, joka on syvästi masentunut, ei ole sellaisessa tilassa, että hänellä on motivaatio eikä voimia myöskään kuvata sitä tilansa. Se on aivan ymmärrettävää, aivan niin kuin aktiivisesti psykoottisen oireiston vallassa ei myöskään juuri siinä tilassa pysty kuvaamaan tilaa. Mutta mä haluaisin lukea pienen kappaleen tätä ranskalaisen Maurice Blanchot'n kirjasta Päivän hulluus. Tämä on Helena Sinervon suomentama. Voisinko kuvata koettelemuksiani? En voinut kävellä, en hengittää, en ravita itseäni. Hengitykseni oli kiveä, ruumiini vettä ja kuitenkin kuolin janoon. Eräänä päivänä minut upotettiin maahan, lääkärit peittivät minut mudalla. Mitkä synnyn poltot maan uumenissa? Kuka sanoi sitä kylmäksi? Sehän on tulta ja ohdakkeita. Nousin ylös täysin tunnottomana. Tuntoaistini harhaili 2 metrin päässä. Huusin, jos joku astui sisään huoneeseeni, mutta veitsi leikkeli minua kaikessa rauhassa kappaleiksi. Kyllä, muutuin luurangoksi. Laihuuteni yö nousi pystyyn ja pelottaakseen minua. Se loukkasi ja uuvutti minua, pani minut ravaamaan edestakaisin, niin olin kovin väsynyt. Olin suostunut siihen, että minut teljettiin mielisairaalaan. Toistaiseksi minulle sanottiin, hyvä on toistaiseksi. Ulkoilutuntien aikana eräs toinen asukas, valkopartainen vanhus, hyppäsi hartioilleni ja elehti pääni päällä. Sanoi hänelle, taidat olla Tolstoi. Lääkäri piti minua sen takia hyvinkin hulluna. Lopulta kävelin kaikki ihmiset selässäni. Se oli tiukasti toisissa kietoutuneiden ihmisten solmu, sellaisten aikuisten miesten yhteisö, joita turha halu houkutteli sinne ylös, onneton lapsellisuus. Ja kun sorruin maahan, sillä ei kuitenkaan ollut hevonen. Useimmat työtovereistani, jotka hekin putosivat, hakkasivat minua nyrkeillään. Ne olivat hauskoja hetkiä. Tällainen tässä täytyy sanoa, että tässä on tietty katsausperspektiivi ja tiettyä ironiakin. Tämä on tietysti kirjoitettu jälkeenpäin, mutta aika vaikuttava minun mielestäni. No toinen esimerkki tämän tyyppisestä depressiosta on tietysti Medea. Tämä varmaan moni tuntee mytologiasta. Medea on näytelmä myöskin Euripideksen näytelmä vuodelta 431 ennen Kristusta. Medea oli Jasonin vaimo ja he yrittivät varastaa kultaista nahkaa, ottivat kiinni ja pakenivat yhdessä ja saivat sitten 2 poikaa. Sen jälkeen Jason rakastui toiseen jumalattareen ja Medea masentui niin ja häntä täytti niin suunnaton viha, että hän surmasi molemmat poikansa ja sitten itsensä myöskin. Tämä on usein muistettu mytologiasta tämmöisenä psykoottisena masennuksena. Lars von Trier, tanskalainen ohjaaja, jota minä nyt en rakasta, mutta hän on tehnyt samasta teemasta TV-näytelmän
se toistuu tämä sama kuvio, ja se näyttää yhtä hyvin purevan tämän päivän katsojiin kuin se ilmeisesti puri silloin 2400 vuotta sitten. Sitten mä oon ottanut tämmöisen, joka ehkä vähän kyseenalainen, nimittäin Franz Kafkan muodonmuutos. Kafka nyt ei ollut psykoottinen, kun hän sen teki, kirjoitti, mutta tämä alku, siinä käytetään siis tämmöistä ruumiin harhaa, tai hyvin psykoottisesti vääristynyttä ruumiin kuvaa, jossa tämä Gregor Samsa sitten herää. Mä luulen vaan tämän alun, se on hyvin tunnettu. Kaikki ovat varmaan lukeneet. Tämä on käännetty tähän olotilaan syöpäläiseksi. Mä sanoisin, että se on koppakuoriainen, mutta siitä varmaan viisaat piitelevät. Kun Gregor Samsa eräänä aamuna heräsi levottomista unista, huomasi hän muuttuneensa vuoteessa suunnattomaksi koppakuoriaiseksi. Hän makasi panssarimaisen kovalla selällään ja näki, jos hieman kohotti päätään, kuperan, ruskean, kaarimaisiin kovettumiin jakautuneen vatsansa, jolta sängyn peite oli valomaisillaan avas. Hänen lukuisat, muuhun kokoon näiden surkean ohuet jalansa sätkyttelivät avuttomina silmien edessä. Mitä minulle on tapahtunut, ajatteli Gregor. Hän siis ei ollut erityisen hämmästynyt siitä, että hän oli herännyt koppakuoriaisena. Voi sanoa, että tietysti Kafka käyttää tämmöistä metaforaa tai symbolista muutosta kuvatakseen vieraantumista. Tämä Gregor Samsa oli kaupparatsu. Ja hän viihtyi hyvin huonosti tässä työssään ja jollain tavalla tämä olisi verrattavissa siihen katatoniseen tilaan, mitä aikaisemmin oli tavallinen skitsofrenian muoto. Sekin sitten melkein loppui, kun ihmisiä ruvettiin kohtelemaan vähän humaanisempia, vähemmän julmasti. Että muutamassa kymmenessä vuodessa tämä tauti melkein hävisi. Tämä katatoninen skitsofrenia. Mä oon ajatellut, että tämä on niin kuin Kafkan nerokas tapa kuvata vieraantumista, miten ihminen voi kokea tämmöistä ahdinkoa niin paljon, että hän sitten muuttuu itselleen täysin vieraaksi, tässä tapauksessa hyönteiseksi. Tästä voimme varmaan keskustella. No sitten eräs mun vaikuttavimpia suomenkielisiä kirjoja ovat Maria Vaaran ensimmäinen proosakirja, Likaiset legendat. Jos ette ole lukeneet, niin suosittelen lämpimästi. Maria Vaara oli, mä tunsin hänet henkilökohtaisesti ja hän oli erittäin älykäs, fiksu ihminen. Välillä hän oli hyvin ahdistunut, välillä hänellä oli paljon psykoottisia oireita. Hän ehkä ei ollut sairastanut skitsofreniaa, mutta hän oli tämmöinen rajatilaihminen, jolla oli tämmöisiä psykoottisia periodeja. Ja hänellä säilyi semmoinen kyky kuvata näitä, miltä nämä hänen tilansa tuntuivat, mitä hän koki silloin, kun hän oli psykoottinen. Ja mä luen ihan lyhyen pätkän tästä. Hän kuvaa itsenä pikkutyttö Mariana, miten hän koki eräitä hautajaisia. Merkilliset hautajaiset, ei veisattu yhtään, arkut vain vähän lauloivat. Ei kai se ollutkaan pappi, joka oven lukkoon kiersi. Sillä oli lyhyt valkoinen takki. Olemme kaikki samassa arkussa. Ymmärrän sen nyt. Ei sosiaalivaltakunnan varoilla kustanneta kovin hienoja hautajaisia. Mahdumme kaikki hän hyvin. Paavali, Maria ja minä.
kun ovat arkussaan niin rauhallisia, että enkä minä tarvitse paljon tilaa pikkutyttö. Arkussa on omituinen kansi, siinä on silmä. Se on valkotakkisen silmä. Kun kurkistan siitä, näen häneen. Se on minun silmäni. Hän voi katsoa suoraan silmäterästäni sisään ja nähdä kaiken. Häpeän sitä, että olen alasti eikä minulla ole edes karvoja oikeissa paikoissa. Ei tämä oikeastaan arkku olekaan, pelkkä joukko hautamaan. Sitä tyyppistä tekstiä. Ja hänet on ehkä unohdettu nyt Maria Vaaran kirjoja, mutta kiinnostuneille mielestäni hän hyvin antoisa ja mielenkiintoinen kirjailija tästäkin näkökulmasta. No sitten halusin puhua vähän hulluksi tekemisestä. Siis kirjallisuudessa ja varsinkin näytelmäkirjallisuudessa hän on esimerkkejä siitä, miten selkeästi kirjailija, dramaatikki on nähnyt sen prosessin, kun ihmistä murretaan, ihmisen psyykeä pirstetaan ja hän menee psykoosiin. Ja kysymys, Harold Soros on eräs mun lempi kirjoittaja. Hän oli skitsofreniatutkija, psykoanalyytikko USA:ssa ja hän on kirjoittanut esseen, jonka nimi on How to Drive Another Person Crazy. Miten tehdä toista ihmistä hulluksi, ja siinä hän kuvaa kuutta eri tapaa tehdä toista ihmistä hulluksi, ja sitten 6 tai 7 motiivia, miksi ihminen tekee tällaista toiselle ihmiselle. Et sitä kannattaa perehtyä siihen Harold Sorsin kirjoituksiin, jos on kiinnostunut näistä. Mutta se, mikä on tämän hulluksi tekemisen keskeisin asia on, että tavallaan kommunikaatio synnytämme toisessa hyvin syvän ambivalenssin ristiriidan. Siis me toimimme niin, että toisessa herää hyvin voimakkaita, mutta täysin vastakkaisia tunteita. Ja jos tämä jatkuu kauan, niin toinen ihminen ei kestä tätä ambivalenssia, vaan hän rupeaa hajoamaan vähitellen. Perheterapiassa on paljon kokemusta ja esimerkkejä tämän tyyppisestä kommunikaatiosta. Sors itse sanoi, että hän, jos miettimään tätä enemmän, hänellä oli terapiassa semmoinen akateemisesti korkeasti sivistynyt nainen, joka samassa huoneessa oli tämmöinen terapiatunti, ja se nainen puhui koko ajan samalla äänensävyllä ja samalla äänen korkeudella ja samalla intensiteetillä semmoista rutikuivaa sosiologis-poliittista tekstiä. Mutta samalla se nainen oli koko olemukseltaan erittäin seksuaalinen, viettelevä, sensuaalinen. Ja se on sanonut, että hän istui siellä ja hän huomasi, että jos hän ei nyt lähde pois, niin hän tulee hulluksi. Hän ei kestänyt tätä. Ja tämmöisiä esimerkkejä hänellä on paljon. Ehkä meillä on semmoisia tuttaviakin. Voi olla. Näin nyt voi mennä tähän pitempään, koska mä huomaan, että mä oon kohta käyttänyt mun 30 minuuttia. Mutta sen haluaisin sanoa, että esimerkiksi August Strindbergin näytelmä Isä, Padren, on mitä paras esimerkki siitä, miten Strindberg kuvaa, miten tätä ratsumestaria siellä tehdään hulluksi. Siis sillä tavalla, että häntä kohdellaan, häntä esineellistetään, häntä kohdellaan niin kuin hän olisi niin kuin vähemmän tietävä. Hän oli kuitenkin professori Siiminen. Hänestä puhutaan niin kuin kolmannessa persoonassa, vaikka hän itse on läsnä. Ei vastata silloin, että jotain kysyy. Hänestä tehdään niin kuin tämmöinen, niin kuin hän ei olisi mitään. Ja tämähän on vanha koeteltu tekniikka muun muassa keskitysleireistä ja muistakin ikävistä paikoista, että ihmiseltä riistetään niin kuin tämä
tämmöinen identiteetti sillä tavalla, että häntä ei kohdella enää ihmisenä, vaan jonakin esineenä tai tämmöisenä vähemmän arvoisena olijana. Ja tämä näytelmä, joka vieläkin silloin tällöin pyörii teatterissa, se loppuu siihen, että rassumestaria pannaan pakkopaitaan ja viedään psykiatrisen sairaalan suljetulle osastolle. Täytyy sanoa, että Strindberg kirjoitti tämän 50 vuotta ennen kuin Searle tuotoi esiin hienon teoriansa, että kirjailijalla on kyllä usein joku tämmöinen intuitiivinen kyky kuvata asioita, sitten tiede, tutkimus myöhemmin ehkä verifioi ja nimittää. Niin, sitten jos vielä miettii sellaisia kirjailijoita, joista tämmöinen sairastuminen, hulluksi tuleminen on paljon tutkittu, se oli just tämä Friedrich Hölderlin, joka eli 1770-1843. Siitä on, niin kuin mä sanoin, Mika Renkke kirjoittanut erittäin hienon kirjan. Lauri Viita on myöskin kuullut niihin, että kannattaa tässä yhteydessä, johon kannattaa syventyä ja tutkia tästäkin näkökulmasta. Tuo Voipio on sitä mieltä, että se hänen sairastuminen näkyy selvästi hänen teksteissä, että niiden taso heikkenee sairauden myötä, mutta itse en kyllä havainnut oikeastaan mitään sellaista. Mun mielestä ne vakavoituu jonkin verran, mutta taiteellinen taso mun mielestä säilyy koko ajan erittäin korkeana. Mutta tämä on tietysti nyt subjektiivinen näkemys. Joo. Mä en nyt ehdi enempää näitä mun papereita pretreta, mutta ehkä me voidaan palata joihinkin asioita sitten, kun meillä on vuotunti aikaa keskustella sitten tämän jälkeen. Mä annan nyt seuraavaan. Hyvää iltaa. Mä olen se rehtori Pietikäinen Oulun yliopistosta. Mä olen oppihistorian professorina ollut siellä 3 vuotta, mutta täältä mä ennen muuta täällä mä opiskelin. Väittelin myöskin Helsingissä. Pidän Helsinkiä enemmän kotikaupunkina Oulua, jossa kuitenkin synnyin aikoina. Tästä myös lähdin sillä asenteella parikymppisenä nuorena, niin tänne en enää palaa. Oliko sekin hulluutta? Teille kiitoksia kutsusta tänne. Suostuin toki heti, kun tämä aihepiiri kiinnostaa, vaikka hullussa kirjallisuus ei ole ihan ominta tutkimusaluetta. Lähinnä minulle on tuttu hulluus siksi, että olen tutkinut hulluutta eri aikoina. Ja sitten olen lukenut paljon kirjoja ja romaaneja. Nuorempana varsinkin oli vielä aikaa lukea romaaneja. Nythän oli aika menee työryhmissä iskelessä, raporttia laatiessa. Hyvin vähän aikaa enää lukea romaanikirjoja. Mulla on aika hyvä käsitys siitä, mitä on kirjoitettu eri aikoina. Myös hulluudesta, mutta en aio niin kuin tehdä mitään tällaista katalogia siitä, että missä kaikissa kirjoissa on aihetta käsitelty. Eri aikakausien joidenkin kirjojen kautta vähän näkyville tätä aihepiiriä. Ja mulla oli vähän sama problema kuin Lais Andersson, että kun katsoo enemmän sitä, että miten hulluudesta on kirjoitettu, kuin sitä, että miten kirjailijat, jotka on kirjoittaneet, on kärsineet hulluudesta tai mielenterveyshäiriöistä. Pieni jäänet ehkä minunkin esityksessä. Ja mä
Näitä on kuvia lähinnä, en pitkiä tekstejä tuo tuonne kaululle, mutta siterauksia laitan mieluummin tuonne, kun alan runoäänellä itse esittämään. Ja yleinen huomautus lyhyesti, tämä on ainoa, jossa on vähän tekstiä muutakin, mutta tämä, että hulluudella on ollut monia nimiä eri aikoina ja hulluudet määritelmät on lajille vähän eri aikoina. Tuossa on kolmella kielellä joitakin esimerkkejä siitä, miten hulluutta on kutsuttu englanniksi ensin. On monenlaista näkemystä, erilaisia termejä, ihan tuota varhaisesta uudesta ajasta aina näihin päiviin. Että lunasi oli hyvin tyypillinen termi englantilaisessa kirjallisuudessa jostakin ehkä 1500-luvun, 1800-luvun välillä ainakin. Ja paholaisen riivaus oli keskiajalla uudelleen alussa. Harry of the Spirits on ihan hauska. Ehkä vähemmän käytetty, mutta löysin sen yhden brittiläisen lääkärin kirjasta. Sitten ollaan siirrytty kohti tätä sairaustermiä. Mental illness, mental disorder on nykyisin käytössä. Ja sitten englanninkielessä myös niin kuin erotetaan crazy ja mad. Crazy on ehkä semmoinen enemmän puhekielessä oleva termi, jolla viitataan niin siihen paljon, että me puhutaan hulluutta. Ja mad on ehkä enemmän sitä, että jonka käyttäytyminen on voimakkaasti muutettu, niin on vähän tämmöistä riehakkaampaa. Sitten siinä on saksankielisiä vastaavia, ja sitten suomen kielellä lopuksi. Hullu on ollut suomen kielessä käytössä pitkään. Hourpää-termiä on käytetty. Mielipuoli tuli sitten 1800-luvulla varsinkin. Varmasti eräänlaista hulluuden medikalisaatiota alkoi tapahtua. Niin puolimielinen, eli mielipuoli. Tai mielenvikainen. Jollakin on mielestä tai vikainen, niin on mielenvikainen. Neutraalimpi termi mielisairas ja mielisairas on 1900-luvun perua. Ja nyt sitten 2000-luvulla ja pitempäänkin on alettu puhua mielenterveyskuntoutujista. Vähemmän stigmatisoiva kuin mielisairas. Tai sitten psykiatrinen potilastermi. Termi vaihtuu aikojen myötä ja myös osin termien sisältö vaihtuu. Siinä koko keskiajan uuden ja alun maalaisessa metaforisesti poistetaan hulluuden kiviä hullun päästä. On pakko mainita Platon, koska Platon on niin paljon vaikuttanut filosofiaan ja eurooppalaiseen aatemaailmaan. Platonin Phaedros-dialogissa esittämä, Sokrates mulla esittämä kuvaus jumalaista hulluudesta on jäänyt aikakirjoihin. Siinä Platonin dialogissa Sokrates toteaa, että hullut on kahta lajia. Toinen johtuu inhimillisistä sairauksista, toinen puolestaan jumalten väliin tulosta, joka suistaa ihmisen tutuilta uriltaan. Platonin Sokratesta ei kiinnostunut nämä siis hulluus inhimillisenä sairautena ja lääketieteellisenä ongelmana, vaan juuri tämä toinen hullulla, eli jumalainen hulluus. Ja tässä on suora siteeraus tuosta dialogista, että ennustamiseen on erilaisia jumalaisen hulluuden lajeja, neljä alalajia. Ennustamiseen ilmoittaa Apolle. Jokaisen hulluuden alalajiin löytyy sitten joku tämmöinen jumala, joka on siellä taustalla vaikuttamassa. Ennustamisen ilmoittaa Apolloon ja salattuihin Dionysos, joka muutenkin yhdistettiin siihen, mitä nykyään kutsutaan irrationaalisuudeksi. Runouteen nostaa muuset ja neljänteen, mikä on kaikkein korkein hulluuden aste, eli rakkauden hulluuteen, Afrodite ja Eros. Ja kohta tämän jälkeen Sokrates vielä toteaa, että suurin hyvä meidän osaksemme tulee juuri hulluuden välityksellä. Sellaisen hulluuden, joka on jumalten lahja. Ja sitten tämä on aika runollisesti sanottu hulluudesta. Tämmöisiä tekstejä ei nykypäivän psykiatrilta juuri löydy. Toinen esimerkki tulee sitten antiikin Roomasta, tunnetulta lyyrikolta ja satirikolta Horatiukselta,
jonka satiirit on ansiokkaasti suomentanut ja julkaissut ne Paavo Castrén, jonka kirjan kansikin on tuossa, niin Patinoita antiikin Roomasta, Horatiuksen satiiri. Tässä on yksi Horatiuksen satiiri, joka käsittelee hulluutta humoristisesti ja satiirisesti. Siinä Horatius käy keskustelua Damasippus-nimisen miehen kanssa, joka on vaihtanut liikemiehen uraa, muistaakseni taidekauppia uraan filosofiaan. Hän esiintyy stoalaisena filosofina. Ja Horatius itse oli enemmänkin epikurolainen kuin stoalainen. Osittain selittää tätä satiiria. Mutta Horatius kysyy tässä satiirin lopussa, missä käsitellään hulluutta, mielettömyyttä. Tämä satiirin otsikkokin on, että kaikki ihmiset ovat mielettömiä. Horatius kysyy lopuksi Damasippukselta, että mikä sitten tämä minun mielettömyyden laji oikein on. Ja sitten tämä Damasippus alkaa sitten aika pitkään selittää, että minkälaista eri mielettömyyden lajeista Horatius kärsii. Ne eivät ole välttämättä kovin mairittelevia Horatiukselle nämä eri hulluuden lajit. Hän muun muassa vertaa Horatiusta sammakkoon, joka pullistaa itseään koko ajan isommaksi ja haluaa olla yhä isompi ja yhä näyttävämpi. Sanoo, että sinä olet vähän samanlainen kuin tämä sammakko, joka pullistelee. Sitten sanoo, että on ollut pahoja suuttumuskohtauksia ja sun elämäntapasi on komeampi kuin varallisuutesi edellyttää. Tässä vaiheessa Horatius toteaa, että ole hiljaa, että pidä huolta omista asioistasi. Damasippus jatkaa, että entä sitten nuo tuhannet kiihkeät tyttö- ja poikasuhteesi, johon sitten Horatius toteaa, että voi sinua suurempi hulluus, tämä toki minua vähemmän hullua. Tähän päättyy tämä satiiri. Suosittelen tämän kirjan lukemista kyllä. Ihan kirjallisena tuotoksena aivan huikea ja Castrénin hieno suomennos ja myöskin Castrénin hieno kommentaarit näihin satiireihin. Aika lyhyitä nämä Horatiuksen satiiri. Keskellä on aika hiljaista. Ehkä ei ollut. Keskiajan tutkija voi sanoa, että kaikkea muuta kuin hiljaista. On näitä pyhiä houkkia muun muassa, joille katsottiin olevan etuoikeudettu kommunikaatio Jumalan kanssa tai Jumalan kanssa. Sekä kristillisessä Euroopassa että islamilaisessa maailmassa oli näitä pyhiä houkkia tai pyhiä hulluja, joita arvostettiin juuri siksi, että meidän korvissa mieletön puhe saattoi olla siksi mieletöntä, että me emme ymmärrä sitä, että tällä kyseisellä pyhällä hullulla on yhteys Jumalan kanssa. Kommunikaatio tuottaa sellaista puhetta, jota me välttämättä emme ymmärrä. Toki oli myös uskonnollista hulluutta, kuten tällainen veljeskunta kuin Flagellantit, jotka ilmestyi Euroopan eri puolille lähinnä kriisiaikoina muun muassa. Mustasurman aikoihin näitä alkoi vaeltaa ympäri Keski-Eurooppaa, saksankielistä Eurooppaa ja Alankomaissa myöskin. Vaeltelevat kaupungissa toisena, flagellantit ja luostivat itseään. Olivat kovasti synnin tunnossa ja muun muassa aiheuttuvat eräänlaisen esiholokaustin flagellanttien tullessa kaupunkeihin Saksassa muun muassa, niin ja ottivat kohteeksi paikalliset juutalaiset tyypillisesti. Eli iso osa saksalaisten alankomaalaisten kaupunkien juutalaisväestöstä tuhottiin näiden flagellanttien kulkueiden myötä. Eli erilaista fanaattisuutta, eikä ihan pientäkään. Uudella jalkaa tapahtua mielestäni sitten enemmän on Shakespeare, joka kuvaa ihmistä syvällisemmin kuin juuri kukaan tähänkään päivään mennessä. Ja tuo siteraus tuossa, olen hullu vain pohjoisluoteen aikana. Kun tuuli on etelässä, erotan kyllä haukan haikarasta. Näin todetaan Hamletissa. Ja tämähän on jäänyt elämään nämä Shakespearein viittaukset hulluuteen muun muassa. Ja haluan mainita myös toisen aika tuoreen suomennoksen, Kerman Tees on, miten sitten lausutaan Cervantes, Kerman Tees, eli Don Quixoten kirjoittaja, jonka lyhyempiä kertomuksia on suomennettu vastikään, mutta
keskellä oleva kirja opettavaisia kertomuksia. Se sisältää myös kertomuksen ihmisestä, joka sairastuu lasiharhaan. Se on suomennettu nimellä lisensiaatti Lasinen. Lasiharhaa pidettiin yhtenä melankolian muotona yleä alussa. Tyypillinen oire lasiharhasta oli se, että ihminen pelkäsi rikkoutumansa. Hän kuvitteli olevansa lasia, joko kokonaan tai sitten niin, että osa kehosta on lasia. Ja tyypilliset ihmiset, joilla oli tämä melankolian muoto, niin pitivät, täyttivät kovia esineitä. Tätä pitää hyvin pehmeitä ja paksuja vaatteita, jotka heillä särkyistä. Tästä voi tehdä erilaisia päätelmiä, että minkälainen ajattelutapa on taustalla. Mutta kiinnostava kertomus. Voi suositella myöskin tätä kirjaa. Ja kolmantena on sitten Robert Burtonin englantilaisen oppineen kirja Melankolian anatomia, jossa on pienellä brändillä uusimmassa printissä, mikä mulla on, tämä koko ajan saatavilla tämä kirja, niin yli 1000 sivua. Siinä käsitellään kaikki mahdollinen, mikä tuohon aikaan liitettiin melankoliaan, sen syihin ja seurauksiin ja hoitoihin. Hurja teos, ei varsinaisesti fiktiivinen teos, mutta jos on aihepiiristä kiinnostunut, niin Burtonin teosta on vaikea päättää. Sitten kirjoitetaankin jo uusimpaan aikaan ja teollisuusyhteiskuntaan 1800-luvulle ja tilanteeseen, jossa sitten alettiin luoda ihan uusia sairausluokituksia ja syntyy psykiatrien ammattikunta ja syntyi mielisairaalalaitos ja syntyi tai alkoi tulla uudenlaisia hoitomenetelmiä. Ja mä oon tuohon nyt laittanut tällaisia, joita mielestäni voi kutsua niin kuin modernin teollisuusyhteisön mielenpatologioksi. Joistakin 1800-luvun puolivälistä, 1900-luvun loppupuolelle näitä sairauksia on paljon ollut. Ja joiden on katsottu liittyvä nimenomaan modernisoitumaan teollisuusyhteiskuntaan länsimaista. Eli skitsofrenia, joka oli ihan ylimääräisesti suurin ja merkittävin psykoottinen sairaus 1900-luvulla, niin kuin taiskalaiset Andersonkin mainita. Maanisdepressiivisuus, joka on sikäli tälle tilaisuudelle tärkeää, että juuri tätä sairautta on useimmin yhdistetty luovuuteen. Maanisdepressiivisuutta, vaikka se on sairautena, on selvästi pienempi kuin skitsofrenia. Psykopatia on hyvinkin kiinnostava ja liittyy moderniin yhteiskuntaan ja lainsäädännön muutokseen ja erilaisten laitosten kehittymiseen, kuten vankilaitoksen kehittymiseen, kriminaalihuoltoon ja kriminologiaan ja kriminaalipsykiatriaan, poikkeavuuteen. Ja tässä minun jatko-opiskelija tekee väitöskirjaa psykopatian historiasta Suomessa tällä hetkellä. Ja käy tällä hetkellä läpi muun muassa mielentilalausuntoja vuosisadan alusta. Ja sitten neljäntenä Freudin niin kuin omana diagnoosina luoma ahdistusneuroosi. Termi ahdistus oli hyvin tyypillinen, sitä käytettiin paljon, se liitettiin oireena johonkin muuhun sairauteen. Freud ehdotti, että tämä oli ihan oma sairausta ahdistusneuroosi. Ja se löi läpi. Mielestäni nämä neljä luokittelua kuvaa modernia teollisuusyhteiskuntaa niin aika hyvin. Mutta nyt sitten noin 80-luvulta tähän päivään, kohta 50, noin 40 vuotta, on tullut depressio, mikä oli aika pieni sairaus, varsinkin tämmöinen vakava depressio oli hyvinkin harvinainen. Nyt se ei enää ole, koska se on lievennetty, tämä diagnoosin kriteerit on lievennetty. Paniikkihäiriö, ahdistuksen yksi perillinen, posttraumaattinen stressi tai trauma, siitä on tullut teollisuuden laji. Sehän alkoi viettämisellä veteraanien pyrkimyksessä saada itselleen erilaisia sosiaalisia etuuksia. ADHD, eli lasten diagnosointi, ADHD on niin laaja. ADHD:llakin on omat esivaiheensa. Tai sitten puhuttiin vain ongelmalapsista aikaisin. Ja bipolaarihäiriö, eli maanisdepressiivisuuden uudempi versio, jossa on kaksi puolta. Yksi on se perinteisempi harvinainen ja toinen sitten uusi lievempi muoto, joka on hyvinkin yleinen joidenkin yleisistä. Ja sitten on erilaisia opaskirjoja tulviin markkinoille, kuinka elää panikkihäiriön kanssa esimerkiksi. Että onko nämä sitten tämmöisiä myöhäisistä jälkiteollisen yhteiskunnan
informaatioyhteiskunnan sairauksia enemmän kuin teollisen yhteiskunnan, niin tuosta voitaisiin käydä pitkäkin keskustelun. Olisi kuitenkin mainita, että luokitukset muuttuu, nimet muuttuu ja määritelmät muuttuu. Ja myös meidän yhteiskuntakin on muuttunut aika lailla. Joka muutilla aika, mutta minun otettava muutama asia, onhan minulla vielä 10 minuuttia, mainitsen 1800-luvun loppupuolta vielä tämä ajatuksen, että oikeastaan tuli jo romantiikan aikana vahvastikin jo esille, eli ryhdyttiin ajattelemaan, että poikkeavat ihmiset, nerot, saattavat lähestyä hulluja, ja hulluus ja neros ovat sukua toisille, niin kuin Lars Andersson viittasi tähän asiaan. Tämä oli hyvinkin paljon tapetilla myös 1800-luvun jälkipuoliskolla, jolloin muun muassa Cesare Lombroso, eli kriminologian yksi keskeisimmistä perustajista, niin kirjoitti paljon hulluudesta ja neroudesta ja katsoi niiden molemmat edustavan rappeutumista, länsimaisen kulttuurin ja länsimaisen ihmisten rappeutumista. Molemmat, siis sekä hulluus että nerous. Sekä hulluus että nerous ovat rappeutuneita yksilöitä, mutta se rappeutuminen vaan ilmenee eri tavalla hullulla ja nerolla. Tuossa vasemmalla hänen kirjansa Nerous ja hulluus, hän olisi italialainen, ja oikealla sitten tyyppiesimerkkejä synnynnäisistä rikollisista. Lombrosa kiinnosti, miten ihmisen persona, ihmisen käyttäytyminen ja myös ihmisen voisi sanoa elämän ura näkyy hänen kasvoillaan. Tämä oli hyvin tyypillinen ajattelutapa, että etsittiin ulkoisista piirteistä jotakin sisäisiä ominaisuuksia. Tässä on Lombrosan kirjasta kuvia synnynnäisistä rikollisista. Suora siteraus vielä lopuksi Lomborosalta liittyen nerouteen ja hulluuteen. Älyn jättiläiset joutuvat maksamaan ylivertaisesta kyvystään hulluudella ja rappeutumisella. Heillä degeneraation merkit ovat ehkäpä vielä tavallisempia kuin mielipuolilla. Siis hulluilla degeneraation rappeutumisen merkit ovat vielä selvempiä kuin mielipuolilla. Tämä on mielenkiintoinen ajatus. Tämä oli aikoina hyvin mielenkiintoinen ajatus, sitä puhuttiin paljon. Lomboros oli kiinnostunut mielenterveyspotilaiden taiteesta, ja hän perusti Minisairaan taidekokoelma. On edelleen toiminnassa kriminaaliantropologian museossa Turiinissa. Se onko siellä Turiinissa käyttänyt, mutta käydä katsomassa taidekokoelma. Mainitsen tämän yhden sairauden vielä erikseen, koska se oli niin iso ja koska siihen sairastui paljon varsinkin keskikäisiä miehiä, joista osa oli myös kirjailijoita, kuten vasemmalla oleva Guy de Maupassant, ranskalainen novellisti ennen kaikkea. Hän sairastui tähän syfilisbakteerin aiheuttamaan sairauteen siinä vaiheessa, kun syfilisbakteeri on siirtynyt keskushermostoon ja aivoihin, eli tämä syfilis, eli kuppataudin tertiaari vaihe on se, joka sitten aiheutui tällaisen mielisairauden oireita. Ja varsin tyypillisesti ihmiset, jotka sairastui neurosyfilikseen, niin viettivät loppuelämänsä mielisairaalassa. Heidän oireensa muistuttivat skistofreniaa tai maanisdepressiivisyyttä. Eli mielialavaihtelut oli voimakkaita. Suurinen hulluus oli tyypillinen oire. Tämä oli iso sairaus 1800-luvun puolivälistä penisillinen käyttöönottoon asti 1940-luvulla. Suomessa muun muassa iso joukko sairaalaan otetuista potilaista maailmansotien välillä. Sairaalaan otetuista miespuolisista potilaista maailmansotien välillä oli näitä neurosyfilikkoja. Nietzsche sairastui johonkin erittäin dramaattisesti, niin kuin saadatte tietää, ja on epäilty, että hän nimenomaan sairasti tätä neurosyfilistä. Mutta täyttä varmuutta siitä ei ole, koska ihme kyllä Nietzschen aivoja ei tutkittu hänen kuolemansa jälkeen. Luulin itse, että toki Nietzschen aivot olisi tutkittu, koska siihen aikaan aivotutkimus oli kuitenkin aika vahvaa. Ja oltiin hyvin kiinnostuneita Nietzschen elämästä ja persoonasta ja tuotannosta ja myös hänen aivoistaan, mutta ei hänen aivojaan tutkittu. Sieltä olisi voinut löytää jotain merkkejä neurosyfiliksestä, mikäli hänellä olisi sellainen sairaus ollut.
kolmantena vuonna sitten Thomas Mannin kuuluisa romaani Tohtori Faustus, joka kertoo Adrian Leverkühn-nimisestä säveltäjästä, joka sitten sairastuu tämän aivokuppaan. Ja aihe on siinä keskeisesti mukana Thomas Mannilla. Tätähän ei enää käytännössä ole tätä sairaa. Mutta oli vielä 100 vuotta sitten erittäin vahvasti. Freud, joka loi psykoanalyysin ja ahdistusneuroosin diagnoosin tai sairauden, hän myös loi uudenlaisen kirjallisuuden muodon tai genren nimeltä patografia. Hän kirjoitti itse esseitä muun muassa Dostojevskista ja Leonardo da Vincista. Ja hän antoi paljon vaikutteita tämmöiselle patografiselle perinteelle. Eli ryhdyttiin tyypillisesti tutkimaan jonkun tunnetun ja edesmenneen kirjailijan tai säveltäjän tai muuten kuuluisan ihmisen elämän ja persoonallisuuden tai niin kuin sairauden näkökulmasta. Miten tämän ihmisen elämä, tuotanto heijastaa tämän kyseisen ihmisen pakkoneuroosia tai jotain muuta kuin sairautta. Miten Dostojevskin tuotannossa näkyy esimerkiksi Dostojevskin mielenhäiriö, neuroosit. Ennen kaikkea neuroosit. Neuroosit oli iso sairausluokitus silloin, kun Freud kirjoitti näitä esseitä. Ja on vaikuttanut varsin paljon siihen, miten tuollakin julkisuuden henkilöitä sitten on kuvattu. Jonkun verran myös Suomessa harjoitettu. Ensimmäinen maailmansota alkoi 100 vuotta sitten. Tämä oli menossa 100 vuotta sitten. Yksi seuraus ensimmäisestä maailmansodasta oli se, että syntyi vähän uudellista tapaa nähdä todellisuus, tuli uudellaisia taide- ja kirjallisuusvirtauksia, joista yksi aika keskeinenkin oli surrealismi, joka alkoi kirjallisena suuntauksena. Ja surrealismin keskeinen vaikuttaja oli ranskalainen André Breton, joka toimi sodan aikana neuropsykiatrisessa sairaalassa ja oli tekemisissä mielisairaiden kanssa. Ja hän sai vaikutteita Freudilta. Hän kirjoitti tunnetun teoksen Surrealismin manifesti 1924, jossa hän kuvaa sitä, miten surrealismi, niin kuin hän sen ymmärtää, pyrkii sen näkyvän maailman tuolle puolelle, yli todellisuuteen, joka näkyy tavallisen ihmisen elämässä vaikkapa siinä tilassa, kun hän on unen ja valveen rajamailla, eli hypnagogisessa tilassa. Silloin ihmisen kannattaisi ottaa kynä käteen ja ruveta kirjoittamaan, mitä vaan mieleen juolettaa, tämmöistä automaattikirjoitusta. Tämä kiehtoi Bretonia suuresti. Hän sanoi tässä tekstissään, että hullut, joita hän tapasi sodan aikana, niin teki hänen vaikutuksen. Häntä kiehtoi mielisairauden tapa puhua. Ja se, että mielisairaala näytti olevan niin portti tuonne mielikuvitukseen välillä hyvinkin auki. Hän kirjoittaa suoraan, että mielisairaat ammentavat suurta lohdutusta mielikuvituksesta, että he pitävät houreitaan siinä määrin arvokkaina, jotta kestävät sen, etteivät ne päde muille kuin heille itselleen. Ja hallusinaatiot, illusiot eivät olekaan väheksyttävä nautinnon lähde, sanoo Breton. Ja voisin kuluttaa elämäni yllyttämällä hulluja luottamuksellisiin kertomuksiin. Surrealistilla oli varsinkin 20-luvulla kova pyrkimys päästä realismin tuolle puolelle, naturalistisen ja realistisen kirjallisuuden tuolle puolelle. He eivät sitä arvostaneet. He eivätkin arvostaneet kotia, uskontoa ja isänmaata. Sen sijaan arvostavat irrationaalisuutta. Ei mitä tahansa, vaan sellaista, johon jonkinlainen kontrolli. Tämä on mielenkiintoista. Ei mikään tahansa tajunnanvirta ole vielä hyvää kirjallisuutta, vaan se, että siinä jonkinlainen
tekijä on kuitenkin oltava siinä mukana. Mutta surrealistit kuitenkin mielikuvitusta tällä irrationaalisuutta tai epärationaalisuutta korostavan hyvinkin voimakkaasti. Myös elokuvan tekijät, kuten Buñuel ja Buñuel varsinkin. Katsokaapa andalusialainen koira, joka teki Dalin kanssa. Sehän on ei ihan tavanomainen lyhyt elokuva. Tämä kulta-aika, jonka Buñuel teki yksi vuonna 1930, joka sitten kiellettiin kohta ensi esityksen jälkeen Ranskassa ja oli 50 vuotta pannassa. Mutta sitten 50-luvulla, kun hän tapasi, Buñuel ja Breton tapasivat Pariisissa, niin Breton totesi, tämä ihminen tässä totesi turvallisena, että emme ne pysty enää hätkähdyttämään. Se aika on ohi. Ja aika moni heistä kääntyi kommunistiksi. Kommunismi suhtautui periaatteessa tämmöiseen, tämän tapaisen taiteeseen aika kielteisesti. Se on oma historiassa. Mä oon täällä mennä tuohon James Joyce, te tiedätte. Tärkeintä senkin, että James Joycella oli tytär, joka sairastui skistofreniaan, joka oli Jungin, sekä Jungin hoidossa jonkin aikaa, eikä muuttunut sitä miksikään suuntaan, eikä itse arvostanut Jungia. Jung sitten oli kirjaväärässä James Joycen kanssa. Ja sanoi, että siinä missä James Joycen hulluus on sellaista, että ne molemmat on veden alla, eli mielenterveyden pinnan alla. Mutta siinä missä James Joyce ui kohti pohjaa, niin hänen tyttärensä vajoaa kohti pohjaa. Siinä on se ero James Joycen hänen tyttärensä väliin. Näinhän mulle enää aikaa, eikä tarvitse ollakaan. Joo. Joitakin esimerkkejä sitten niin kuin Suomesta, jotka on itseäni innostaneet. Tässä on se kriteerin tämä on käyttänyt, että mä oon Uno Kailaa runoja lukenut ja missä näkyy tietty vieraantuneisuuden teema esimerkiksi on Uno Kailalla. Hän tuntui itsensä vieraaksi. Hän oli hoidettavana 2000 lopulla muistaakseni Nikkilässä. Kuoli nuorena keuhkotautiin Italiassa. Tässä on toinen. Tästä on tavallaan näistä on aika helppo löytää niin semmoista aineistoa, joka viittaa siihen, että minkälaista kärsimystä Uno Kailassa on itse kokenut. Toisena sitten hieno naispuolinen runoilija L. Onerva, joka oli puolestaan 40-luvulla sotavuosina Nikkilän sairaalassa. Hänen sairaalassa oli enemmänkin alkoholismia. Hänen silloinen miehensä Levi Madeto ja isäveltäjä niin toivat rankasti 30-luvulla. Tai nostan toinen heistä joutui sairaalaan. Ja pääsi sieltä pois heti, kun Levi Madetoja kuoli, eli hänen holhojansa. Ja Anne Korteläinen on kirjoittanut Onervasta ihan vastikään kirja. Tässä on yksi mielestäni hieno runo. Tässä on vaan pätkä siitä. Ja se loppuu juuri näin, että kuolleiden laiva teema. Ja mä kuvaan sitä, minkälaista on kuolleiden laivassa. Ja päättää sen näin, että mä näen sen edessäni ja tunnen sisässäni kuolleiden laivan Hollolan. Vuodelta 1933. No sitten mun suosikkikirjallinen Pentti Haanpää, jonka yksi novelli käsittelee tavallaan pakkomielteistä äijää. Pakko mennä järven jäälle ensimmäisen pakkasyön jälkeen kokeilematta kestääkö järven jää. No se ei koskaan kestä, se aina putoaa veteen. Mutta mun on tarve mennä joka syksy ensimmäisten pakkasyöiden jälkeen sinne järven jäälle. Ja aina se pelastetaan sitä viime tingassa, niin tässäkin novellissa. Suora lainaus, että mikä uhko, että mikä yty hänellä on. Syksyinen jää niin kuin juopoinen viina. Ja Haanpäähän itse kuoli sitten hukkumisonnettomuudessa, tai oliko se onnettomuus, en tiedä. Hieno novellista. Ja Aleksis Kivi on pakko mäentämään sikäli, että tavallaan esimerkkiä 2000-luvun patokratiasta, miten Aleksis Kivi seitsemän veljestä on luonehdittu 2000-luvulla. 2000-luvun nykyajan asiantuntijat itse kuvaa näitä veljeksiä, jotka oli kurittomia, lukuripäitä luolla lapsia kovapäisiä aikoinaan, mutta sitten kun tulee nämä meidän nykyiset, niin sitten onkin, yksi on moderni narsisti, ja yksi on kehitysvammainen, ja yksi on looser, ja pojat on kaikki ADHD-tapauksia. Ilkka Malmberg ja Pekka Vuoren kirjat seitsemän miestä. Sieltä löytyy lisää
mutta se Eeroa paheksutaan, että se on niin kiipiä luo, niin kuten tosi ikkumaista sanoo. Lopuksi vielä tällainen, kun mä ihan lääkärituntajiltakin kysyin, jotka vähän selvittävät tätä muussa Oulussa, että onko luovuuden mielisairauden välillä, niin minkälainen yhteys on, niin ei juurikaan ole löydetty yhteyttä. Puhutaan kirjailijoista, niin kirjailijat sairastuu kyllä muuta väestöä useammin maanisdepressiivisyyteen. Sellainen yhteys on kyllä löydetty. Juuri se maanisdepressiivisyys tulee tässä sitten esille. Tosin joidenkin tutkijoiden mielestä on jotain niin kuin yhteyttä luovuuden ja mielisairauden välillä. Kognitiivisia muutoksia, missä mania, hypomanian ja luovuuden välillä. Levottomuutta, suuruusarvoja, ärsyyntyneisyyttä, herkistyneitä aistielimiä, ajatusprosessien nopeutumista, tunne-elämän intensiivisyyttä. Mutta lopuksi tuo kysymys sitten, jonka voi esittää, jolla voi etsiä vastausta, jos haluaa, että pelkistyykö luova hulluus sitten diagnoosiksi, latistuksen mielenterveyshäiriöksi, jos kirjalla vaikkapa hoidetaan, tai niin, jos häntä hoidetaan, niin joutuu tai pääsee mielenterveyshoidon piiriin. Sen mä tiedän, että esimerkiksi elokuvaohjaaja Eisenstein Venäjällä, koska psykoanalyysi oli aika vahva muuten 20-luvulla, niin miettii, että pitäisikö hänen mennä psykoanalyysiin, siis 20-luvulla. Joku, joka oli ollut ilmeisesti analyysissa jonkin aikaa, tai tiesi psykoanalyysistä, sanoi, että mene vaan, että kyllä sinä jotain itsestäsi opit, mutta samassa tavalla menettäisiin oman luovuudessa. Eisenstein ilmeisesti ei mennyt terapiaan. No, tähän kysymykseen minä päätän tämän oman esitykseni. Kiitos. Joo, kiitos oikein paljon molemmille. Vaimolla on muuten italialaiset sukujuuret ja äidin puolelta aika harvinainen sukunimi ja etelä-italialaista ja siitä synnynnäisten rikollisten listasta mulla ei mene sitten näkevän saman sukunimen. Mikä oli ihan semmoisen kuuluisen tai lätkäpelejä. Mutta jos mä pyydän teidät molemmat tai Hannes tänne eteen, te voitte nyt reagoida muutama 5 minuuttia vaikka keskustella keskenään ja sen jälkeen avataan foorumi niin, että yleisö pääsee mukaan ihan vapaasti, mitä teille tuli mieleen. Niin, mielenkiintoista ja mun mielestä se myöskin toi selväksi, että tämä aiekyyli on aika loputon. Se oli kiva, että olin tottunut nähdä niin aikaperspektiiviä myöskin näin. Aika paljon on mytologiassa. Mytologiaahan käy läpi vuosituhansia, voi sanoa. Ja Freudistahan sanottu, että se mitä on totta on Freudilla, se on se mitä on mytologiasta ja se mitä hän itse keksii, ei ole totta. Siinä on yksi tämmöisiä ikuisia konstellaatioita, jotka perustuvat. Tuosta, mitä sä puhuit, että Eisenstein ei uskota mennä terapiaan. Mä luulen kuitenkin, että siis kun on tutkittu suomalaisten kirjailijoiden taustoja, Ritva Haavikko hän on tutkinut, niin on hämmästyttävän suuri joukko sellaisia, jotka ovat erittäin huonoista lähtökohdista ja sivullisia ja erittäin turvaton lapsuus. Ja mulla on se käsitys, että oliko se Rosa Lipsam, joka sanoi tässä radioissa pari päivää sitten, että ei ole olemassa, ei tule kirjailijaksi, jos ei ole traumaa. Ja jotain siinä varmaan on, että siinä kirjailija yrittää sitten jollain tavalla korjata tai luoda uudelleen semmoisia maailmoja, jotka on häneltä evätty lapsuudessa tai nuoruudessa. Ja oma kokemus on se, että minulla oli kaikki nuo pelot, mitä Eisensteinillakin on. En halua verrata muuten, mutta niin mennä terapiaan. Mä kuittelin, että kaikki mun luovuus häviää, seksuaalinen potenssi häviää,
mä muutun vasemmistolaisesti porvariksi, mä köyhdyn osallisuutta ja niin poispäin. Mutta sitten kuitenkin, kun mä kävin terapiassa 7 vuotta, niin kyllä minulla oli erittäin paljon hyötyä siinä. Tuli vaan, se oli vähän niin kuin olisi sipuria kuorinut, että tuli, ei ongelmat vähentyneet, mutta muutti vähän muotoa. Joo, kyllä. Näissä varmaankin menee. Sitten jos tämä lopuksi oli, niin oltakin tämmöinen, johon mä en olekaan, että löytyisi aivalla vastausta, mutta se mitä on ottanut Clive Andersonin esityksestä on verrattuna omaa, että kyllähän mulla on aika ulkopohtoinen kuitenkin. Mä historioitsen ja katson tuota aihetta vähän äkenenkin eri tavalla kuin Clive Anderson, joka on itse kirjailija ja itse psykiatri ja runoilija. Siihen tulee ehkä erilainen ulottuvuus hänellä tähän aihepiiriin. Vaikka saman tien jatkan, että kyllä nämä aiheet menevät myös tutkijan ihon alle väkisteenkin, että ei siinä pysty olemaan niin täydellisen tyyni ja rauhallinen ja objektiivinen ja etäisyyttä pitävä, kun tämän aiheen tutkiminen on kuitenkin aika pitkälti tutkimusta kärsimyksestä. Niin sitä, se ei vaan onnistu, että se pidetään loitolla, vaan se menee kyllä ihon alle. Mutta sitä mä en pysty samalla formuloimaan kuin Clive Anderson pystyy. Eikä mun tavallaan tarvikaan, kun pitää tutkijana, niin kuitenkin pitää pää kylmänä ja kertoa se asia sitten tieteellisen historian kirjoituksen ehdoilla. Mutta tämä on itse asiassa aika isokin kysymys tällä hetkellä oman tutkimushankkeena niiden nuorten tutkijoiden piirissä, kun saattavat tutkia itsemurhaa vaikkapa. Itsemurhia tai psykopatioita, joissa nämä psykopaatiksi luokitellut tekee kauheita tekoja välillä. Rikollisia tekoja. Niin sen kärsimyksen ja sen kauheuden näkeminen, niin se ei voi olla vaikuttamatta. Ja mä oon keskustellut kenelle nuorten tutkijoiden kanssa tästä asiasta. Ja ei siihen oikein patenttiratkaisua löydy. Mutta historian tutkimus ylipäänsä usein on sitä, että mitä vaikeita asioita tutkitaan. Ja niin ne pitää vaan sitten, se pitää kertoa yksinkertaisesti. Samalla kunnioittaa esimerkiksi minunkin tapauksessa tai mun hankkeen tutkijan tapauksessa näiden ihmisten yksityisyyttä, joista kertoo tänne. Tieteen etiikka edellyttää, että ei paljasta henkilötietoja ihmisestä eikä tuoda mitään sen kaltaista vakavoista ihmisen tai hänen sukunsa kannalta olla vahingollista. Psykiatriassahan on yritetty päästä pois sitä psykopatiaa ja sosiopatiaa. Diagnoosit kokonaan, koska se oli niin voimakasta leimaa. Mä muistan, kun mä menin töihin 60-luvulla Tammisaaren keskusmielisairaalaan, niin oli tutkupotilaita, oli diagnoosi psykopatia ja sitten siinä oli punakynällä, älä vaan ota sairaalaa. Mutta sitten 70-80-luvulla tuli nämä uudet tiedot, miten persoonallisuushäiriöt kehittyy, miten narsistinen persoonallisuus kehittyy ja niin poispäin. Silloin alettiin ymmärtämään, että miten tämmöinen niin sanottu psykopaatti toimii, mitkä hänen defenssit on ja miten häntä voi hoitaa ihan samalla tavalla terapiassa kuin neuroottikkoja tai psykoottista ihmistä. Ja sehän merkisi huomattavaa parannusta näille ihmisille, vaikka ne on edelleen hankalia hoitaa ihmisiä. Mutta sitten merkitsi myöskin, että niin klassiset psykoanalyytikot ja terapialaiset vähensivät toisiaan, että ne löysivät semmoisen yhteisen niin työkentän. Me en ole ihan vakuuttunut, että se psykopatia se on niin voimakkaasti ladattu tämmöisellä negatiivisella latauksella. Tänä päivänä puhutaan ehkä juuri karakterineuroottikosta ja antamista. Persoonallisuushäiriöistä puhutaan. Joo. 68 katosi sitten tautiluokituksesta Suomessa. Ja vaihtoi nimeä. Miten te näette niin pahuuden, hulluuden, kirjallisuuden yhteyden tai onko teillä mitään ajatuksia tästä?
pahuudesta. Niin, ja hulluudesta. Suoraan, onko se aina? Mulla on siinä, että mä oon kirjoittanut sellaisen pamfletin, jonka nimi on Hulluudestamme ja hulluudestanne. Ja silloin mulla on yksi jakso Rudolf Hössin siteerausta hänen oma elämänkerrasta, mitä hän Auschwitzissa valittaa, kun nämä uunit eivät täytä niitä kapasiteetteja, mitä on luvattu. Niiden toimittajat ovat luvanneet. Ja mun mielestä se on mitä kammottavia teksti. Se on niitä täyttä tämmöistä tekstin kautta pahuutta, että mä otin sen ihan semmoisena, voi sanoa psykoottisena tekstinä, vaikka se on hyvin järkevää, mutta koko sisältö on niin kammottavaa. Tietysti koko Kielsissä on hyvin paljon enemmän kiinnostunut pahuudesta kuin hyvyydestä. Krista Silman sanoi tässä parikymmentä vuotta sitten, että hän nyt ei halua enää kirjoittaa pahuudesta, vaan hän haluaa kirjoittaa hyvyydestä, ei katastrofeista, vaan anastrofeista. Ja sitten hän meni Argentiinaan ja rupesi kirjoittaa, mutta ei mitään tullut. Ei kukaan ollut kiinnostunut hyvyydestä. Jopa Tuve Janssonikin maailmassa ollaan katastrofinarkomaaneja. Se on katastrofi, joka on se jännittävä juttu. Vammatukohan vielä liitetään sen, että pahuus ei välttämättä liity, eikä sitä liitetty poikkeavuuteen. Kuten näihin, puhutaan näistä natsien tekemistä hirmuteloista, joissa ottivat käskyjä vastaan byrokratian eri rattaissa. Niin, hän oli omalla tavallaan äärimmäisen hyvin sopeutuneita siellä yhteiskuntaan. Se oli yksi mielenterveyden määritelmä Yhdysvalloissa 1900-luvun puoliväli molemmin puolin, että kun ihminen sopeutuu, tavallaan sopeutuu omaan sosiaaliseen ympäristöönsä, pystyy elämään siinä, niin hän on terve. Jos sitten tuli tämä antipsykiatrinen liike, ei se ole liike, mutta ajatustapa, johon muuten Andersonkin Suomen osalta liittyy, niin silloin tuli puheeksi tämä niin pahuuden, hän haertoi tuon tämä pahuuden banaalisuus, banaalipahuus. Se, että ihminen on hyvin sopeutunut järjestelmään, jossa ihmistä koko ajan sorretaan, jossa ihmisiä kuolee siksi, että se järjestelmä sopeuttaa ihmiset siihen pahaan systeemiin, niin se saa ottaa sen oman systeemin sisällä ihan normaali. Tämä on se tavallaan hassu asia pahuuden kohdalla. Kun sen sijaan hulluus on sellainen, joka tunnistetaan sitten jo omissa yhteisöissä jollakin. Avataan sitten keskustelu. No voisin ehkä sanoa, että jos haluatte istua, niin se on ihan mahdollista. Ja Mikko, jos tulet tähän tänne. Okei, okay. Joo. Voitte nostaa käsiä, mä keräilen. Mä nousin seisomaan täällä niin täysin huone, että en tiedä kuuluuko. Mutta kiitoksia ihan hirvittävän paljon kummallekin ja valtavasti pohdittavaa asiaa. Mutta yksi sellainen aspekti, joka ei oikeastaan tullut kauhean paljon esiin tässä, on se, että meitä tässä nyt on todennäköisesti huoneellinen, suhteellisen hyvin sopeutuneita ihmisiä, jotka vaikuttaa jonkinasteisen psykoosiin ehkä joka kerta, kun me luetaan kirjallisuutta. Eli onko teillä niin kuin jotain mietittävää ja pohdituttavaa siitä, että mikä on kirjallisuuden lukijan ja fiktioon uppoavan henkilön suhde hulluuteen siinä, miten te siitä puhuitte tässä? Mä oon aika paljon miettinyt sitä, kun juhlapuheessa ja muutenkin puhutaan aina, että luovat toiminta on niin terveellistä, että se on sinun katattinen vaikutus ja se opettaa meidät tuntemaan itsemme paremmin ja näkemään kokonaisuuksia, se on varmaan totta, mutta siihen liittyy myöskin vastakkainen puoli, joka koskee ehkä enemmän kirjoittamista, vaan myöskin lukemista jossain tilanteessa, että kun uskaltautuu niin kun tehdä sen hyppäyksen sinne tuntemattomaan maailmaan, missä on kaikenlaista pahaa ja se on hyvin regressiivinen ja siellä on voimia, joita me emme tunnista oikein normaalitilassa, joka on välttämättömyys, jos haluaa niin kuin esimerkiksi tehdä sellaista tekstiä, joka on monikerroksista ja hyvää luettavaa, niin silloin kyllä on aina semmoinen riski, että ei oikein halua tulla takaisin siitä ihanasta regressiosta, vaan siellä haluaa olla. Ja on aika paljon esimerkkejä kirjailijoista, jotka jää sitten semmoisen
jonkinlaiseen regressiivistä tai psykoottiseenkin tilaan. Ja ei tätä pidä liioitella, mutta pitää aina muistuttaa, että kyllä sillä on myöskin se destruktiivinen puoli tämmöisellä luovalla toiminnalla, että ei se ole pelkkää niin kuin terapiakin on, että eihän terapia merkitse sitä, että kaikki loppuisi aina parhain päin, vaan siinä tulee hyvinkin kipeitä asioita, jotka ehkä ei aina ole kestettäviäkään. Joo, onko sitä mieltä, että pitäisi joihinkin kirjoihin laittaa tarralla, että varoitus, tämä kirja vaarantaa mielenterveytesi. Se, mitä tapahtuu, kun lukee hyvää romaania, tiedän itsestäni ja varmaan me kaikki tiedetään, että mielikuvitus lähtee lentoon, niin samaistuu niihin asioihin ja ihmisiin, joita tästä kirjassa kerrotaan, mutta mä en muista, että siihen liittyy minkäänlaista patologiaa, minkäänlaista. Päinvastoin mä luotan, että hyvän kirjaston lukeminen auttaa meitä ymmärtää itseämme niin paljon paremmin ja ihmistä ja yhteiskuntaa ja tätä maailmaa, missä me ollaan, että se jopa suojaa meitä. Eli voisi niin kuin lääkirjoittaa antaa hyvää kirjallisuutta. Tämä muuten onkin yksi mittioterapia, terapian muoto. Hyvä kirja on parasta mahdollista lääkettä, jos haluaa näin sen asian nähdä. En näe suuria riskejä. Huono kirja voidaan lopettaa. Varmaan tarkoittaa Taru Sarusten herrasta. Mä olisin halunnut nyt vastustaa sitä, että, tai esittää vastalauseen siitä, että hyvyydestä ei voi kirjoittaa suurta kirjallisuutta. Yksi maailman kirjallisuuden suurimpia teoksia on kirjoitettu hyvyydestä. Ja se on Dostojevskin Idiootti. Ja se on todella hieno kirja. Ja mä haluaisin sanoa, kysyä sitä ihan nyt klassilta, että meillä oli slavistipäivä viime perjantaina. Ja me mietittiin siellä, että mitä sai tautia myöskin sairasti. Niin pystyykö siitä kirjasta sanomaan, että mitä... Voiko minkään määritelmä näistä, mitä me nähtiin tai kuultu, niin voiko myöskin millään niillä määritelmillä määritellä? Mutta hänhän oli oikeasti hyvä ihminen. Se on mielenkiintoista, koska mä olen ajatellut, että myöskin hyvyydellään, siis hänen jätti jälkeensä ruumiita. Joo, hirveän määrän. Niin, se oli hänen hyvyydellä. Mutta siis hän oli oikeasti. Joo, hän oli niin hyvä, että ihmiset ei kestänyt, kun häntä vaan kuolivat ympärillä. Kun hän sitten kirjan lopussa vaipuu jonkunnäköiseen tilaan, joka ei ole enää niin mikään tervejärkinen, niin oliko hänellä joku mielisairaus? No, sitä on vaikea sanoa, mutta hänen käyttäytymisensä oli semmoinen, että se oli hyvin tuhoisa ympäristö. Siis ei se mun mielestä ole hyvä. Siis jonkunnäköistä tämmöistä sosiopatiaa siis. Se liitettiin sosiopatiaan, hellämielisyys. Jotain patiaa siinä oli. Mä olen tosiaan lukenut kauan sitten. Kun tietää, miten kirjat opettaa ihmisestä, niin minä tosiaan opettaa yhtään toista. Niin luulen ainakin. No, mä muistan ensimmäinen kirja, kun luin just, oli Idiootti. Mä voin sanoa, että kun mä nuorena luin sen, niin mä taittelin juuri niin kuin sinä sanoit, että olipa hyvä ihminen. Mutta kun mä luin sen uudestaan 40 vuotta myöhemmin, mä ajattelin, että mikä hirviä. No tämähän on juuri kirjallisuuden voima, että kun lukee Anna Kareninan 20-vuotiaana, niin ajattelee vaan, että se Vronski oli ihana mies. Sitten lukee 30-vuotiaana, kun on saanut ensimmäisen lapsen, niin tajua, että minkä menetyksen Anna teki, kun se menetti sen poikansa. Ja sitten kun se lukee 60-vuotiaana, niin tajuu, että itse asiassa Karenin on hyvin kiinnostava henkilö, koska sehän joutui kauhean painostuksen kohteessa joka suunnasta. Hyvä. Anne Mets. Kiitos. Olen Anne Metsälä. Ja nyt kysyn ja puhun täysin tekijänoikeuksilla sitten suoraan itselleen, eli kaikki plagiointi on rikollista. Ja kysytte, mitä on hulluus, että lähinnä mitä on luovuus ja esitettynä hulluuteen. Vastaan teille osana totuustutkimustani, että kaikilla ja kaikella on raja. Näin myös luovuudella kullakin ihmisellä. Ja silloin se toiminta tapahtuu luovuudella aina terveen järjen ja kansallisten oikeudenmukaisten lainsäädäntöjen sisällä. Siinä vaiheessa, kun ihminen ylittää nämä rajat, hän valitsee rikollisen mielen, joka ei ole sairaus, vaan ihmisten sisäisten ominaisuuksien summa. Ja kun hän valitsee rikollisen mielen riittävän usein, hänestä tulee ennemmin tai myöhemmin hullu. Ja hulluus on helposti määriteltävissä
Koulu on nyt joku totaalinen pahuus rikollisella mielellä, jolloin ihminen voi esittää normaalia, tehdä näennäisesti normaalitekoja, mutta aina rikollinen mieli edellä, tavoitellessaan omia etujaan. Ja meidän ajatuksemme lähtien mafiarikollisorganisaation etuja, kun olisinkin herran 24/7 orjuudessa, kuten te mainitsitte, toki uskonto ja isänmaa, eli YK, IMF, ISS, eli mafiarikollisorganisaatio. Totean vielä lopuksi, että ihminen, joka samaistuu vaikkapa lukiessaan kirjoja tai muissa tilanteissa, on eriasteisesti hullu. Koska normaalin, inhimillisen ja itsenäiseen kykenevä ja tahdokas ihminen ei milloinkaan samaistu kenenkään. Koska hän on hän. Semmoisena kuin hän on. Mutta hän on kyllä myötätuntoinen ja kaikkia muut tämmöistä näin. Kiitos. Haluatteko? Mä vaadin vähän aikaa miettiä. Toivon jatkoa, että voidaan kyllä keskustella myöhemmin asiaa. Teillä on kysymys. Mä kysyisin teidän mielipidettä siitä, kun tässä joku vuosi sitten yliopistolehdessä oli artikkeli, jossa kerrottiin, tai se oli missä kirja-arvostelu, niin kerrottiin semmoisesta japanilaisesta kokeellisen kirjallisuuden tutkimuksen laitoksen professorista Tatsunoki Katakawa, ja hän esitti, että kirjallisuus, tämä länsimainen, niin tämä on siis kriminalisoitava, että se johtaa semmoiseen harhaiseen käsitykseen itsestä, kuten toi Cervantes ja toi Rouva Bovary, että ihminen tekee väärin ja ihminen rupeaa miettimään, että hän ei olekaan oikea, että pitää keskittää sen kirjallisuuden, että se pitää kriminalisoida toi Nobelin kirjallisuuspalkinto, että se on niin vahingollinen ja pitää sen sijaan keskittää huomio noihin toiminnallisiin toimintapeleihin, että siinä ihminen joutuu heti reagoimaan johonkin eikä pääse semmoisia kielteisiä reaktioita ja ajatuksia syntymään, että pitää sitä nopeaa toiminnasta, hetkistä toimintaa koko ajan vaan edistää. Niin mitä mieltä olette tästä? Mä ajattelin, että ehkä olisi hyvä kriminalisoida esimerkiksi runous, missä se voisi myymään taas. Vaikka mustana. Mulla, että minkä toimintapeliyhtiön hallituksen jäsen tai pyydän näitä pelejä. En suosittele, että en ymmärrä tämmöisten kieltoja. Siis nehän, kaikki nämä Cervantekset ja Bowerit, nehän ilmentää jotain yhteisiä, kollektiivisia, tärkeitä asioita, ongelmia ja tilanteita. Että jos kiertää yhden Cervanteksen tai yhden Bowerin, niin tulee 10 samanlaista, tai ehkä ei niin hyvää, mutta ei nämä ole mitään erillisteoksia, jotka niin kuin olisi eristettävissä, vaan me kertoo meidän yhteisistä asioista. Mutta siinä oli se pointti niin, että ihminen muuttuu toisenlaiseen. Se on vääränlainen ihminen, joka tämmöisiä asioita miettii, että se pitää muuttaa tämmöisen nykyajan teknologia ihmiseksi, jolla on pelkkä se teknologia. Ja sitten myös ajattelin, että semmoinen yhteinen uusi ihminen, joka on kokonaan toisenlainen kuin entinen, että entiset arvot ei pidä enää paikkansa ollenkaan. Siis nördi. Noora. Kiitos oikein. Jäin miettimään niitä psykoottisten tilojen kuvauksia kirjallisuudessa. Ja mietin sitä niin yhteyttä kuitenkin 1900-luvun kuvauksia. Ne oli ne esimerkit, mitä Hans Andersson luki, niin oli kuitenkin tämmöisiä moderneja. Niin löytyykö vanhemmasta, siis vanhemmasta kirjallisuudesta tämmöisten psykoottisten tilojen kuvauksia sisältäen? Ja missä määrin nämä niin modernit kuvaukset pitää niin kuin, missä määrin miten ne vaan ajatellut 1900-luvun kirjallisuuteen ja ilmoitukseen, jolloin kautta tavallaan avautuvana tapana kuvata sitä, kun ajatellaan. No jos ei usko, että helvettiin kiirastuli ja paratiisi ovat olemassa oikeasti, niin kai voi sanoa, että ne ovat jonkinlaisia Danten kuvaamina, hyvin, hyvin realistisesti kuvattuja, niin kuin harhainen maailma on yhtä, tai ehkä todellisempi kuin muu maailma ympärillä. Että esimerkiksi, eikö nyt voisi olla yksi esimerkki, sehän on aivan kauhea julma se helvetin eri kerrosten kuvaaminen.
mitä siellä tapahtuu. Että se ehkä on yksi esimerkki tästä. Varmaan näitä löytyy runsaasti. Shakespearein teksteissä on paljon kuulutta kuvattu. Macbeth ja Hamlet esimerkkinä. Ja klassikko puolelta löytyy kyllä. Mä mietin sitä tyyliä, että millä tavalla tietty kielellä tyyli pystyy tuomaan esiin tietyllä kokemusta. Ja voidaan sanoa, että kokemus on ollut erilaista. Kanavoitu sen käyttöön. Ja ilmaisen muodon. Siis mun mielestä Danten Inferno on kirjoitettu erittäin taitavasti. Se lähti siitä, että kun hänet karkotettiin, niin hänet täytti pyhä viha ja hän kirjoitti oikeastaan kostoksi tämä visio siitä, mitä hänen vihamiehelle tulee tapahtumaan. Mutta tyylistä mä en sitten muuta voi sanoa kuin, että se on narratiivinen, se on kertomus. Varmaan kirjoitetaan lajien muutos, että vaikuttaa, oliko Kalvin Paradin puussa hullu. Siis Münchhausen. Mun mielestä Münchhausen kuvaa sitä kiraa, joka jokaisella tai ihmisellä on, kun yrittää tietää jotain luovaa. Silloin tämä grandiositeetti vallitsee täydellisesti ja silloin kaikki on mahdollista. Ei päde enää luonnonlait eikä mitään. Silloin hän pystyy myöskin hevosella ratsastaa kirkkotorni tai mitä tahansa. Ihan niin kuin unessa, siis unen maailma on hyvin lähellä tätä. Siellä ei myöskään päte mitkään tämmöistä laillisuudet. Mua kiinnostaa tavattavasti se psykopatia, joka tekee meidän palata, että onko tämä tätä meidän ajan rappiota, että miksi ihmisiä kiinnostaa niin hirveästi psykopatia. Jos katsoo illalla televisio-ohjelmia, niin joka kanavalta tulee vaan näitä hellempiä tai kauheampia murhamysteereitä. Ja esimerkiksi Kallion kirjastossa niin on todella suuri osa kirjoja on näitä dekkareita, joita silloin kun mä opiskelin yliopistossa, niitä pystyttiin kioskikirjallisuudessa. No, mitä meidän ajassa on? Onko tästä rappiota? Onko tässä? Tämä on teema, joka myöskin toistuu. Jokainen sukupolvi tyypillisesti ajattelee, että jotain on pialla tässä ajassa. Kulttuurikriisissä on eletty niin kauan kuin ollut kulttuuria. Ja se, että nyt on tullut ehkä se jotkut asiat tullut vahvemmin esille populaarikulttuurissa kuin aikaisemmin. Ehkä on tullut vähän rajumpia shokkiefektejä, mutta sitä vastaavia jännityskirjoja ja jännitystarinoita niitä on ollut iät ja ajat. Että ehkä nyt se media ja formaatti on muuttanut tätä. Ja sitten tämä viehtymys psykopatiaa, niin sekin voi sitten olla ihan Hollywoodin kuvasta sitä tulevaa, että meillä on syödetty näitä Hannibal Lectereitä ja kumppan Dextereitä ja mitä niitä onkaan, niin se ruokkii tätä ajatusta siitä, että on, ja ruokkii ehkä sen tapaista viihdettäkin, että ihmiset haluaa katsoa sarjamurhaajia ja sitä, miten sarjamurhaajia yritetään saamaan kiinni. Se vanha teema, että otetaan rosvo kiinni, sanotaan uudessa muodossa. Ja jos miettii, miten tässä maailmassa nopeimmin ja parhaiten rikastuu, niin se on myymällä väkivaltaa, ihmisiä, tai aseita, tai huumeita. Seksi. No niin, seksi liittyy siihen ihmisiin. Trafficking. Ne on varmoja. Sitten kun kommunikaatio on niin nopeita nykyään, maapallo on pienempi, niin on aivan uudet edellytykset myydä esimerkiksi väkivaltaleffoja ja videoita ja pelejä, mitä oli vielä viikolla. Esimerkiksi tämä uusi pelifirma Suomessa, joka hyvin nopeasti rikastui, se on aina... Niin, ei sitä edes voinut ajatella vielä edes 20 vuotta. Tulee 3 kysymystä listalla, otetaan ne ensin. Mä tietysti sellainen kysymys, kun... Tämä on ainoahdallinen selvästi kulttuurisidonnainen ja kulttuuripiireissä erilainen näkemys siitä, mutta kun nyt sitten 1800-luvulla ja 20-luvulla erittäin voimakkaasti 30-luvulla ja nyt sitten uudestaan
sodan jälkeen, toisen maailmansodan jälkeen, ne on erilaiset päihdeaineet, sanotaan sitten niin huumeet ja muut tulleet kuvaan mukaan. Kuinka voimakkaasti se on vaikuttanut ikään kuin tämän kirjallisuuden niin kuvaan sitten? Onko sitä kautta pysty kuvaamaan niin hulluuden elementtejä paremmin jollakin tavalla? Onko se nostanut ihmisen niin tämmöisen hulluuden niin näkökulmaan paremmin näkyviin tästä? Mielestäni tämä on jonkun verran kirjallisuudessa koettu niin pohtia, mutta en oikein ole päässyt selville, että miten tällä hetkellä kirjailijana tai tutkijana niin näkyy tämmöisen. Huumausaineista näkyy. Hyvin erilaiset, koska sun piirissä se on voimakkaasti näkyvissä. Huumeiden vaikutus 1800-luvulla. Ja sitten se tulee näkyviin erittäin voimakkaasti. Sitten 20-luvulla ja 30-luvulla Pariisin kirjallisessa maailmassa ja missä tahansa halutaan mennä sitä katsomasta. Mä voisin sen verran tuohon vastata, että nämä aineet, jotka sitten luokitettiin huumausaineiksi, nämä olivat piristeitä tai rauhoittavia. Että niitä käytti lääkärit ja maallikot, mukaan lukien kirjailijat. Ja se, että miten morfiinin tai oppiumin tai kokaiinin tai heroiinin käyttö on vaikuttanut näiden kirjailijoiden mielikuvitukseen, niin se on arvailun varassa. Se tiedetään, että 60-luvulla LSD:tä käytettiin varsin yleisesti. Tai sanotaanko tietyissä piireissä, se ei ole aika harvinaista. Lääkärit sitä otti ja kokeili ja antoi kavereille. Ja myös tämmöinen niin kuin vastakulttuuriporukka myös Yhdysvalloissa. Ken Keys, joka kirjoitti yksinen sivikäämisen romaani, oli yksi, joka tätä teki. Ja muusikot käyttivät paljon. Että se musiikissa ainakin näkyy varsin. Mielestäni näkyy luovassa toiminnassa. LSD esimerkiksi. Kyllä siitä on aika vahvoja merkkejä. Miten ihmiseen vaikuttaa, mihin ihmisiin mieleen vaikuttaa erilaiset piristävät ja rauhoittavat aineet? Se on iso tärkeä kysymys. Varmasti on vaikuttanut yksittäisiä kirjailijoita. Sehän on luon parasta aikaa semmoisen Riikka Pulkkisen upean romaanin Vieras, missä tämä nuori nainen menee, hän on pappi ja lähtee pakoon New Yorkiin ja joutuu siellä sitten bileisiin. Siellä on niin itsestään selvitä, että kaikki käyttää näitä uusia, ei nyt näitä vanhoja huumeita, vaan näitä, en edes tunne niitä kaikkia, mutta kaikki käyttää. Se ei ole enää mitään semmoista, että tarvitsisi jotain mainita, vaan siinä kuvataan vaan, miten ihmiset yhtäkkiä muuttuu ja koko maailma muuttuu. Sitten tulee aivan semmoinen hallisinuvielinen niin maailma. Ja musta tuntuu, että nuorten joukossa tänään, niin ainakin joissakin piireissä, niin se huumeiden käyttö on, varsinkin marihuanan käyttö, niin se on niin, katsotaan niin arkipäiväiseksi, että se on vähemmän vahingollista kuin alkoholi esimerkiksi, että se jotenkin kuuluu monen arkeen ihan normaalisti. Mä en hyväksy sitä, mutta mä oon sellainen kuva tullut. Millä vaan kommentti, että Ken Keisihän aloitti LSD:n käytön puolustusministeriön rahoittamassa projektissa. Joo, niin oli, kyllä, oli koikka nimi. Niin. Simo Kuntti, joo. Joo, Aleksis Kivi oli tuossa esille, tosin niin sun oman henkilöiden osalta, mutta ainakin suomalaiset psykiatrit on kirjoittanut aika paljon Aleksis Kivestä, Aleksis Kiven kohtalosta. Ja mun kysymys siihen, että Oiva Ketonen, viimeisessä kirjassa on aika laajallista kirjaa käsittää Aleksis Kiveä. Ja hän oli niin kuin, vaikka hän oli erittäin suhtunut niin kuin Aleksis Oksaselle, joka oli yliopiston professori ja ennen yksikön rehtori, joka hän mielestä ehkä huonosti ja vaikutti ehkä Aleksis Kiven henkisen vastapainon huonontumiseen ja niin edelleen. Niin ehkä tämä on tuttu kirja teille, että Ketosen kirja, niin joko siitä, että mitä ajattelette siitä, tai yleensä siitä Aleksis Kiven sairaudesta, että mikä häntä vaikuttaa. Ja minä nyt kärsin aika paljon siitä ympäristöstä ja niistä, että häntä ei niin kuin notera okei niistä ongelmista, mutta niin, jos hän sitten kuitenkin siirrettiin sieltä laittaisin ne ihan sinun järjellään kohdin siellä,
niin oliko hän oikeasti, niin kuin, oliko hän joku, no niin, okei, mitä ajattelit tästä? No mä en ole mikään olisi kirjaekspertti, mä oon lukenut kyllä joitakin kirjoja, muun muassa Kalle Asteen kirjan, joka on tämmöinen biografinen kirja. Mun kuva on kyllä ollut se, että hänellä oli monta asiaa, siis ensinnäkin tämä erittäin suuri vastustus, ennen kuin hän jotenkin hyväksyttiin. Hyväksyttiin hän se koskaan oikein, että häntä vastustettiin koko ajan. Sitten tämä niukkuus, rahapula, sitten aika suuri alkoholin käyttö, ja joka sitten yhdistettynä johtaja meni huonoon kuntoon ja oli sitten Lappilaadessa. Se, miksi hänet siirrettiin sitten hyvin surkeisiin oloihin sinne Nurmijärvi, sitä mä en koskaan ole ymmärtänyt. Miksi hän ei sitten hoidettu niin kuin alempaan kuntoon. En tiedä, mitä siinä oli, mutta nyt hän häntä voi käyttää monella tavalla. Perussuomalaiset sanoi, että ei tarvitse antaa mitään rahaa. Tuo taiteilijalle kyllä Aleksis Kivikin teki hyvää työtä. Olisiko sinun se, että veli kävi hakemassa? Eikä hänen veljensäkään hakemassa Aleksis Kiveä, että käy tuossa. Tai ilmainen hakee, niin kyllä silloin kinkaa jo. Joo, mutta että sitä hakisi Oksasesta, että onko Ketosen kenttä saatit Oksasesta on todella se, ja hänen mielestään se oli, hän kyllä luu arvioida, että se oli ehkä myös hirveän syöpistä sairas, mutta mutta toiset kysyivät, että minusta joku vaikutus oli tämän sadistinen. Aleksis Kiveä nuorempana valitteli kirjeissään huonoja hermoja. Tämä oli tämmöinen termi, jota käytettiin, kun oli mielenterveyshäiriö. Mutta hän oli aika herkkä. Hän oli jotain taustaa ja elämän historiassa oli jotain kärsimystä selvästi, koska hän viittasi itse huomoihin hermoihin. Tuolla on jalkapallotermejä vähän yli ajalla, mutta otetaan viimeinen kysymys oli siellä. Joo, mä tuon TV-tarjontaa sen verran vaan mun tuli mieleen, kun tässä puhuttiin siitä miten tämä yhteiskuntakelpoisuus ja ihmiskuntakelpoisuus sitten tekee tällaisia joukkopsykoosikaltaisia kamalia asioita, niin katsoin TV:stä teemalta Mussolinin toinen nainen ja se hyvin läheltä liippaa sitä nimenomaan, miten voidaan hulluksi tehdä ihminen tällaisella painostuksella. Sitten toinen asia tähän hulluuteen vielä, että mä en tykkää tästä sanasta hulluus. Ja mä oon aina ymmärtänyt, että terapialla on sitä, että sinusta tulisi tämmöinen yhteiskuntakelpoinen. Että sä olisit sitten, että sä et oo sitten enää millään muulla kuin sillä tietyllä standarditasolla, mutta missä ja kuka sen valitsee. Ne, jotka käyttää huumeita, niin on se yhdyskuntakelpoisuus siellä vai mitä. Sitten vielä hulluuteen liittyen, niin onko se todellakin mielenhäiriö vai aivotoiminnan häiriö? Mikä on nykyinen katsontakanta, kun ennenhän todella pistettiin kiuhat päähän ja katsottiin saman tietoksen tyhjää vai väliä vai onko se liahdas. Niin tuossa oli kyllä niin monta niin vaikeita kysymystä, että se oli vaan mun näkemys asiasta. Joo, mä ymmärrän sen. Kai siitä vielä nythän tämä aivokemia tuntemus, mitä tapahtuu näissä synapseissa ja yleensä aivoissa, on kehittynyt valtavasti johtuen siitä, että lääketehtävät antavat sille tarpeeksi rahaa. Ja se on tarkoittanut sitä, että tämmöiset toiset puolet on jäänyt aika paljon paitsi psykiatriassa, siis mitkä liittyy erilaisiin kommunikaatioon ja hoitoihin ja perhesysteemeihin ja niin poispäin. Ja toivottavasti se on tilapäinen tämmöinen vääristymä. Mutta ei skitsofrenia ainakaan pelkästään mikään geneettisesti periytyvä
sairaus ole. Sitä on tutkittu näissä identtisten kaksosten niin tutkimuksissa. Ensin kun tutkittiin identtisiä kaksosia, huomasi, että jos toinen sairasti skitsofreniaa, niin se toinen sairasti 80% tai 80%, siis 70-80%. Mutta sitten tehtiin uusi tutkimus, missä nämä identtiset kaksot erotettiin syntymän jälkeen. Eri miljöissä, ja silloin se prosentti meni semmoiseen 20-30, joka nyt ainakin puhuu voimakkaasti siitä, että ainakin osittain tämä on hyvin, hyvin kulttuurisidonnainen, mutta ehkä tässä on vielä uudempaakin tietoa, mun tiedot on kyllä parikin vuotta vanhemmin tässä asiassa. Ja mikä se toinen, kun se oli vielä hankalampi. Tätä joukkohysteria ja yhdyskuntakelpoisuus ja tällainen, että... Niin, siis se hullu sana. Ei se mun mielestä myöskään ole hyvä, mutta käytetään niin paljon arkikielessä, niin se on vähän niin kuin dedramatisoinut itsensä, että sitä ei enää pidetä niin kuin mun mielestä siis niin tämmöisenä leimaavana. Että hullua käytetään kaikissa yhteyksissä, myöskin myönteisenä ja kummaisuutta. Joo, ja kaikki on vähän hullua. Kaikki on vähän hullua, joo. Ja hullun hauska juttu. Mutta että ei ole niin kuin enää täyskulluja, vaan näitä mielenterveyskuntoutuja, jotka tulee katsomaan. Niin. Siis avohoito potilaat. Mutta se, mikä on tärkeämpää, miten me suhtaudutaan ihmisiin, eikä mitään... Mutta se juuri, että se raja, missä se liikkuu, että me ollaan yhdyskuntakelpoisia. Kyllä on tapahtunut hirveä edistys siis siinä, että kun mä rupesin opiskelemaan 50-luvulla, 60-luvulla, niin psykiatrisilla potilaalla ei ollut mitään järjestelmistä taustavoimia, ei ollut mielenterveysseuroja, ei ollut potilasjärjestöjä, ei omaisjärjestöjä. Nyt niitä on joka kylässä Suomessa ja on aivan eri pohjalla koko toiminta. Ja aikaisemmin raha ei, psykiatrisen hoito oli hyvin niukasti, olisi edelleenkin niukasti, mutta kuitenkin paremmin kuin mitä oli 50-luvulla. Suljettiin laitoksia. Niin se oli tämä saksalainen menetelmä. Joo. Mutta tämä elokuva, siis siitä tämä kirjallisuutta, niin tämä Mussolinen toinen nainen, niin siinä oli dokumentaarisia kohtauksia. Niin se oli hienosti rakennettu sikäli, että siinä välillä alkoi niin vähän epäilee, että onkohan se kuitenkin ollut sen nainen mielipuolta. Tai siis silleen, se oli yhtä se valitaan. Anteeksi, me joudut jatketaan. Me kiitetään meidän puhujaa. Me jää paljon meitä.